Seuraavassa tuomaristossa ovat Jugoslavia, Ruotsi ja Monaco, jotka antavat Saksalle 21 pistettä, 20 pistettä. Ranskalle 13 pistettä. Irlannille 13 pistettä. Espanjalle 17 pistettä. Englannille 24 pistettä. Norjalle 13 pistettä. Portugalille 15 pistettä. Sveitsille 15 pistettä lisää. Maltalle 8 pistettä. Suomelle 13 pistettä. Itävallalle 23 pistettä. Italialle 18 pistettä. Jugoslavialle 13 pistettä. Ruotsille 12 pistettä. Monakolle 7 pistettä. Belgialle 8 pistettä. Luxemburille 25 pistettä. Ja Hollannille 20 pistettä. Luxemburi johtaa edelleen ja toisena on tällä hetkellä Hollanti ja kolmantena Englanti. Ja sitten viimeinen tuomariryhmä. Belgia, Luxemburi ja Hollanti. Saksalle 20 pistettä. Ja Saksa sai kaiken kaikkiaan 107 pistettä. Ranskalle 21 pistettä, yhteensä 81 pistettä. Irlannille 15 pistettä, yhteensä 72 pistettä. Espanjalle 13 pistettä, yhteensä 83 pistettä. Englannille 20 pistettä. Ja näin Englannin loppupistemäärä on 114 pistettä. Norjalle 14 pistettä. Yhteensä 73 pistettä. Portugalille 22 pistettä. Ja Portugali nousee 90 pisteeseen. Sveitsille 16 pistettä, yhteensä 88 pistettä. Maltalle 8 pistettä ja Malta jää 48 pisteeseen. Suomelle 22 pistettä ja Suomi nousee 78 pisteeseen. Itävallalle 18 pistettä ja Itävalta nousee 100 pisteeseen. Italialle 17 pistettä ja Italia nousee 92 pisteeseen. Jugoslavialle 22 pistettä ja Jugoslavia nousee 87 pisteeseen. Ruotsille
17 pistettä. Ja Ruotsi saa kokoon 75 pistettä. Monakolle 13 pistettä. Ja Monaco saa 65 pistettä. Belgialle 9 pistettä. Ja Belgian pistemääräksi jää 55. Luxemburgille 17 pistettä. Ja Luxemburgin yhteispistemäärä on 128. Ja Hollannille 9 pistettä. Ja Hollannin loppupistemääräksi jää 106. Ja näin vuoden 1972 Eurovision laulukilpailun on voittanut Luxemburg. 128 pistettä, Vicky Leandrus.